Kello on 14.00, eli aloitetaan esteetön ja saavutettava ostoskokemus teemalla webinaari. Ja Saarlan AB tässä Q-Factorilta, eli Q-Factorin kevyt esittely, eli ollaan Suomen johtava riippumaton ohjelmistojen laadunvarmistuksen osaaja, organisaatio, ja itse toimin täällä kehitysjohtajana. Erityisesti vedän meidän tämmöistä käytettävyys-, saavutettavuusasiantuntijatiimi Equalia. Ja ystäväni Markku. Korkeintaan tuttava. Joo, mä oon Markku Mäenpää Mercantix Oy:stä ja olen sen toimitusjohtaja. Me ollaan erikoistuttu tuohon kaupan, tavaran toimittajan brändien väliseen symbioosiin sen kaikissa muodossaan. Ja meidän yksi palvelutuotteista on muun muassa toi What's Going Onin retail-seminaari. Osittain siltä pohjalta järjestettiin myöskin tämä, mutta siitä kohtaa sitten lisää. Haluatko AP alustaa? Joo, että itse asiassa mehän tästä teemasta sekä Q-Factori että sitten Markkukin siellä vähän jo jutteli tuolla What's Going On Retail, niin ehkä vähän pikkusen eri näkökulmasta nyt sitten keskustellaan. Eli meillä on tässä webinaariohjelmasta sen verran, ennen kuin aloitellaan varsinaisesti, niin meillä on tässä 4 aika kompaktia puheenvuoroa. Ensin mä juttelen tuosta tällaisesta Purple Pound-käsitteestä. Sitten Markku Mäenpää oli törmännyt tuolla viime World Retail-kongressissa syksyllä Carrefourin tämmöiseen esteettömyys-, saavutettavuuspanostukseen ja enemmänkin ehkä esteettömyyspuolella. Markku siitä juttelee. Sitten meillä on tiimistäni Övermarkin Timo, meidän Equal-tiimin johtava käytettävyys-, saavutettavuusasiantuntija, niin Markku sitten vähän avaa jotain käytännön esimerkkejä vähän, että miten saavutettavuudesta. Anteeksi Timo, menee jo sekaisin, kun sä oot siinä. Niin saavutettavuudesta hyötyy kaikki vähän esimerkinomaisesti. Ja sitten sokerina pohjalla tässä alustuspuheenvuorossa Majaniemen Niina, kirjailija, empatia, saavutettavuus, apostoli, juttelee aiheella empatia, asiakasymmärryksen supervoima. Ja sitten tämän jälkeen mukaan liittyy Heinosen Veijo tuolta S-ryhmästä, tuolta suurseudun osuuskaupasta, kehitysjohtaja ja pitkän kokemuksen omaava myöskin verkkokauppaosaaja ja erityisesti ruoanverkkokaupan. Ja sitten on tätä saavutettavuusnäkökulmaan esteettömyysnäkökulmaan tuo sitten vähän syvyyttä Urbaari, esteettömyysasiantuntija tuolta Invalidiliitosta. Mutta eiköhän me mennä ensimmäiseen alustukseen. Elikkäs näin. Ja Purple Pound, esteettömyyden saavutettavuuden kaupallinen vaikutus aiheena. Ja englannin kielellä itse asiassa vähän helpompaa, kun accessibility pitää sisällään molemmat käsitteet. Ja itse asiassa meilläkin vielä about 10 vuotta sitten puhuttiin esteettömyydestä ja sitten digitaalisesta esteettömyydestä, mutta sitten virkamiehet, tai en tiedä, olisiko ollut peräti vaan virkamies, päätti, että digitaalinen esteettömyys
puhutaan jatkossa saavutettavuudesta. Ja sitten esteettömyys liittyy pelkästään rakennettuun ympäristöön. Eli mulla on tässä sitten vähän aiheena tämä esteettömyyden ja saavutettavuuden taloudellinen merkitys. Ja Iso-Britanniasta on alun perin lähtöisin tämmöinen Purple Pound-käsite, mikä tarkoittaa sellaisten kotitalouksien ostovoimaa, jossa on yksi tai useampi perheenjäsen, jolla on joku sitten fyysinen tai näköön, kuuloon tai oppimiseen, muistamiseen, keskittymiseen liittyvä, kognitioon liittyvä rajoite. Vähän näistä motiiveista, että motiiveja asiakkaiden rajoitteiden huomiointiin on nyt sitten tietenkin aika ajankohtainen nyt tässä kaupan piirissä on lainvaatimukset, että verkkokauppaa 28. kesäkuuta on jo ihan tässä kolkutellaan, niin alkaa velvoittamaan. Sitten ihan yhdenvertaisuus, oikeudenmukaisuus, vastuullisuus, ihan yleisesti reiluus huomioidaan lähtökohtaisesti kaikenlaiset asiakkaat ja palvelun käyttäjät. Ja sitten ihan tämä raaka business case, joka nyt meillä on tänään sitten enemmän keskiössä. Emme tunnista, että meillä olisi juurikaan asiakkaita, joilla olisi pysyviä rajoitteita. No itse asiassa niin kuin useasti sanoo, miten tämän kuulee, niin että ei tunnisteta, että meillä olisi juurikaan vammaisia asiakkaita. Tällaista kommenttia kuulee edelleenkin aika paljon. Eli sitten niin kuin koetaan, että olisi kyseessä enemmänkin sitten tämän ykkösen ja kakkosen, eli lain ja yhdenvertaisuuden täyttämistä, eikä oikeastaan sitten niin kuin löydetä tästä lähtökohtaisesti business casea. Mutta kehittyneissä maissa arvioidaan, että 15–20% ihmisistä on joku pysyväisluonteinen rajoite. Ja toi kommentti, mitä kuulee, että meillä olisi tällaisia asiakkaita, on varmasti totta. Lähinnä siinä on totta se, että ei tunnisteta tällaisia asiakkaita. Johtuen varmaankin siitä, että joku pysyvä rajoite niin voi hyvin usein olla joku ihmisen asiakkaan ominaisuus, joka ei mitenkään ilmene tai näy ulospäin. Itse asiassa tänään tässä mietiskelin, että about samaa kokoluokkaa, noin 18% suomalaisista on laktoosiintoleranssi. Mutta en ole kyllä tullut mieleen, että joku kauppias olisi todennut, että niitä ei huomioida sen takia, kun heitä ei tunnisteta. Mutta on varmaan kuitenkin helppo ymmärtää sitten taas siinä kontekstissa, että esimerkiksi vaikka elintarvikekaupassa tai ravintolassa ei olisi ollenkaan tarjolla laktoosittomistuotteita, niin mikä se vaikutus olisi? Taloudellinen vaikutus. Sitten tästä Purple Poundista vähän, että Barclays Bank on arvioinut vuonna 2020, että Iso-Britanniassa tämä Purple Pound ostovoima on vuosittain noin 242 miljardia puntaa. Tuossa nyt on 274, mutta toi Barclays Bankin arvio oli 2020, että tässä on varmaan tehty sitten vähän indeksikorotusta, että se sitten on varmaan tuoreempi kuin 2020 tämä slaidi. Mutta jos tässä nyt sitten ajattelisi, vaikka tekisi tällaisen arvion, että mitä tämä purppura-euro Suomessa tarkoittaisi, niin otetaan huomioon, että meillä on noin 12 kertaa pienempi väkiluku ja about 9% pienempi kansantuote per capita, niin meillä puhuttaisiin ostovoimasta koko luokkaa rapiat 20 miljardia euroa. Tässä on jotain pientä
grafiikassa sinällään jotain pientä ränttiä, mutta ehkä toi tästä niin kuin noin on se merkittävimmät asiat, ja sitten tässä arvioi, että joka viides. Ja sitten sitten se on mielenkiintoinen tällainen, että noin 75% näistä joka viidennestä tai heidän kotitalouksistaan on sitten hylännyt tai hylkää kaupallisen toimijan, kun kohtaa tai on kohdannut palvelussa esteettömyys- tai saavutettavuusongelmia. Tällaista kommenttia myöskin aina joskus kuulee, että minkä takia ei esimerkiksi lähinnä enemmän varmaan liittyy sitten saavutettavuuden huomiointiin, että ei me voida priorisoida vähemmistöjen tarpeita. Mutta täytyy kuitenkin sanoa, että aika pitkään olen toiminut tässä alalla, en ole kyllä koskaan kuullut, että joku olisi valittanut, että digipalvelu olisi liian sujuva tai ympäristö olisi liian esteetön. Että kaiken kaikkiaan hyvin vaikea kuvitella myöskin se, että miten sit saavutettavuuteen tai esteettömyyden panostaminen, niiden kehittäminen voisi mitenkään heikentää palvelua kenenkään palvelun käyttäjän osalta. Että varmaan pikemminkin päinvastoin. No okei, meillä oli tuossa aikaisemmin se joka viides, että eli noin 20% käyttäjistä, asiakkaista omaa jonkun tai potentiaalisista asiakkaista omaa jonkun pysyvän rajoitteen. Eli tämä eka sarake tässä. Mutta useasti unohdetaan sellainen seikka, että itse asiassa meistä ihan jokainen kohtaa tilapäisiä rajoitteita tai sitten tilanteeseen liittyviä rajoitteita, mikä tarkoittaa sitä, että jostain tilapäisestä rajoitteesta johtuen tai sitten tilanteesta johtuen meidän sitten kapasiteetti toimii jossain palvelussa tai jossain ympäristössä voi olla ihan yhtä huono kuin jonkun asiakkaan, milloin joku pysyvä rajoite. Mikä herättää tietysti sitten kysymystä, että luodaanko me palveluita ainoastaan asiakkaiden optimaaliset ominaisuudet silmällä pitäen ja optimaalisissa olosuhteissa. Vaikkakin huomioimalla tämmöiset niin kuin haastavammat tarpeet, haastavammat palvelun käyttäjät, asiakkaat, parannettaisiin palvelua kaikille. Itse asiassa tästä joskus Markun kanssa juteltu, niin tästä näistä prosenteista, että niin sä oot joskus sanonut, että toi oikea lukuhan on itse asiassa 100%. Kyllä. Yksi asia ihan kiinnostava tähän vielä info, johon törmännyt tuossa, oli Forbesin julkaisema tämmöinen tutkimustulos liittyen, tämä liittyy nimenomaan niin kuin digitaaliseen asiakaspalveluun, että oliko niin kuin tutkittu sitä, että miten digitaalisten kaupallisten palvelujen omistajat kokee oman palvelunsa laadun, niin 80% kaupallisten digitaalisten palvelujen omistajista kokee tuottamansa erinomaista asiakaspalvelua, kun taas sitten ainoastaan 8% asiakkaista kokee saavansa erinomaista asiakaspalvelua. Tästä oikeastaan muistuu mieleen ihan mielenkiintoinen keissi tuosta omasta historiasta. Oli tanskalaisen työnantajan aikana meillä oli tällainen autonvalmistaja-asiakas, mitä ei siinä mikään niin kuin laki velvoittanut digitaaliseen esteettömyyteen eli saavutettavuuteen, mutta heillä oli niin kuin vahvasti sellainen ajatus, että he koki, että ne kutsu sitä tällaiseksi niin kuin cornerstone habitiksi, että kun huomioidaan digitaalisen palvelun kehittämisessä
vahvasti saavutettavuus, niin se niin kuin korreloituu niin kuin siinä palvelun laadussa ja varmistaa palvelun laatua kaikille käyttäjille. Ihan mielenkiintoinen keissi. En uskalla kertoa, mikä auton valmistaja oli kyseessä. Mutta siinä oikeastaan tämä mun puheenvuoroaiheesta purppura punta. Ja sitten on seuraavan vuorossa. Ja toki meillä yleisölle on chatti käytettävissä, eli voitte sinne tässä webinaarin aikana, jos tulee jotain mieleen, huomioita tai kysyttävää, niin sitten voitte sinne tuikata tulemaan, niin yritetään jossain vaiheessa sitten katsoa sinnekin. Mutta otetaan tämä Markun esitys. Yes. Noin. Näin. Joo, kiitos AP alustuksesta. Ja tosiaan mä lupasin kertoa tästä Carrefour-keissistä itse asiassa sit esteettömyysnäkökulmasta ja AP mainitsikin tuossa alussa, että tuolla maaliskuun What's Going Onin Retail-seminaarissa sivusin tätä en esteettömyysnäkökulmasta, vaan itse asiassa myymällä design-näkökulmasta ja näin poispäin. Ja siellä sitten puhuttiin, että kertoisin vähän laajemmin tästä asiasta nyt sitten tässä yhteydessä ja linkkaisin sitä asiaa tuohon saavutettavuuteen ja niiden yhdistämiseen ja näin poispäin. Eli tämä on tämmöinen vähän tietoiskumainen myöskin. Eli tämä keissi itse asiassa liittyy Carrefourin pilottimyymälähankkeeseen, joka on tuolla Pariisin, ei nyt esikaupunkialueella, mutta laitamilla aika lähellä Défensen aluetta. Ja mulla oli tilaisuus käydä siellä viime vuoden toukokuussa ja saatiin aikamoinen niin kuin informaatiotulva sieltä niin kuin joka osastolla oli sitten osaston vastaavat ja tavaratalojohtaja ja Carrefouriltakin oli dirikoita paikalla, niin kertovat meille tästä asiasta. Ja se, mikä tässä tekee mielenkiintoisen, on se, että tämä ei ole vain tämmöinen irtsari, että pitäisiköhän alkaa huomioimaan esteettömyysnäkökulmasta asiakaskuntaa paremmin, vaan tämä on itse asiassa lähtee tuolta ihan Carrefourin niin kuin strategiasta liikkeelle ja mäkin lähden siitä muutamalla slaidilla sitten liikkeelle. Eli vielä Carrefour saattaa olla kaikille tuttukin ja ranskalainen ketju ja näin, mutta niillä on kuitenkin 14 000 myymälää ympäri maailmaa, että ne ei pelkästään tuolla Ranskassa sitten operoi. Brasiliassa ne on markkinajohtaja, Ranskassa ne on vasta 2 ja samoin tuolla Espanjassa, eli 8 maassa ollaan liikenteessä. Ja tämän kokoinen toimija kun on, niin silloin on niin kuin pakko tehdä hommat kunnolla. Eli toi struktuuri ja rakenne tuossa heidän yrityksessä on sen kaltainen, että toki asioita voidaan kokeilla ja pilotoida ja näin, mutta ne kaikki on pakko lähteä oikeasti sieltä ylätasolta liikkeelle. Eli mietitty myöskin sen varaan, että mitä se tulevaisuus tuo tullessaan ja mitä pilareita sen varaan sitten on rakennettu. Ja heillä on ensi vuotta ajatellen, niin heillä on tämmöinen, näitä voi kutsua sitten kukin minkälaiseksi haluaa, voidaan puhua visiosta, missiosta, brändin ytimestä tai
mistä tahansa, mutta he lähtee tavallaan, että he puhuu purpose-tason asioista, eli he haluaa tehdä niin kuin kaikkien potentiaalisten ja nykyisten asiakkaidensa olon sellaisiksi, että se ostaminen on mahdollisimman miellyttävää ja siihen liittyvät asiat on sitten kunnossa. Ja heillä on tietyllä lailla, he puhuu modelista, mutta toihan nyt voi olla sitten myöskin tämmöinen niin kuin missio, eli he puhuu Digital Retail Companysta, ja sitten se Digital Retail Company, se jakaantuu kahteen osaan, kahteen pilariin, niin kuin he kertoo sit siitä, ja se toinen pilari on niin kuin liittyy tähän accessibility-asiaan sekä tavallaan siellä verkon puolella että sitten siellä perinteisen myymälän puolella. Ja tämä mun keissi tietysti liittyy siihen perinteiseen myymälään, mutta mulla on lopuksi oikeastaan tuonne panelistien suuntaan kanssa pohdiskeluun. Annan muutamia kysymyksiä, että miten näitä asioita voitaisiin sitten yhdistää. Eli tämä on ihan ylimmällä tasolla sitten paalutettu tämä asia, ja sitten se mikä on niin kuin huomionarvoista, niin tätä oikeasti sitten lähdetään viemään käytäntöön, tätä pilotoidaan ja katsotaan, mitä tälle asialle voi tehdä. On nähty, että tämä tuo kilpailuetua. Tämä on myöskin asia, että he ei ole jääneet odottamaan näitä EU-direktiivejä, vaan ymmärtäneet sen, että täällä on niin kuin kaupallisia tarkoitusperiä taustalla. No nyt se jumittu sitten. Hyvä. He on aika pitkään 2018 vuodesta jo lähteneet niin kuin ensin miettimään asioita tuonne kohti vuotta 2022. Silloin ehkä pandemia ei ollut vielä ihan kirkkaana mielessä eikä tiedossa, mutta joka tapauksessa niin tuolla 2021 vuoden alussa sitten lähtivät tekemään asioita tuon Digital Retail Companyn näkökulmasta, mutta sitten 2022 alusta kohden sitten tätä tavallaan, miten tuon nyt sitten suomeksi kääntää, se on tämmöinen toiminnan tehostaminen ja tavallaan niin kuin johtotähti sen ympärillä. Eli heillä on niin kuin selkeä roadmap ollut sitten tässä, kun he ovat miettineet erilaisia kokonaisuuksia, erilaisia myymäläratkaisuja, tuoteryhmän johtamista ja siihen liittyviä asioita. Ja sitten jos mä menen loogisesti, että kun ylätasolta on lähdetty ja roadmap on ollut, niin sitten pitäisi kai saada aikaan jotain konkreettista, ja näin on sitten tapahtunut. Eli tämä tosiaan siellä Defansin lähellä, ne ketkä osaa ranskaa osaa varmaan hyvin lausua, mutta Villeneuve-la-Garenne hypermarketti, ja siellä on tämmöinen pilottikohde. Tuossa on vähän noita tunnuslukuja myös tuossa vasemmalla, eli se on semmoinen 11 000 neliöä oleva myymälä ja aika korkea keskiostos, tai tuntuu siltä, jos vertaa meidän keskiostoksiin, mutta voi olla, että se on Ranskassa ihan ok. Kanta-asiakkaiden osuus myynnistä 75%, ja se oli kuukauden vanha silloin, kun mulla oli tilaisuus käydä sieltä. Ja tässä on niin kuin, jos miettii sitä toista pilaria, niin tässähän on nyt sitten rinnalla kehitetty sitä saavutettavuutta heidän verkkokauppansa suhteen, mutta sitten toisella rinnalla on kehitetty tätä esteettömyyttä. Ja Ranskassa on noin 1 miljoona sellaista henkilöä, joita nämä elementit ja tämä palvelu koskettaa niin kuin suoraan ja konkreettisesti. Ja se, mikä tässä ei ole takana, on se, tai on sekin tässä takana, että kun AP tuossa omassa puheenvuorossaan puhuu siitä, että se koskettaa meitä kaikkia, toi saavutettavuus, niin tässä on tavallaan, että okei, tämä esteettömyys koskettaa tätä 1 miljoonaa ihmistä, mutta sitten taas kommunikaatiomielessä ja kaupan ja ketjun valintaperusteisiin liittyen, niin tällainen on hyvin arvokas asia kommunikoida ja konkretisoi esimerkiksi vastuullisuutta hirveän vahvasti. Ja
Tässä mä oikeastaan tuon tavallaan esiin näitä asioita, että toki kysymys ei ole ehkä, tai on toki myöskin siitä, että jos ajatellaan vaikka automaattiovia, joita meillä on ollut 47,5 vuotta, niin se on niin itsestäänselvä asia jo, että sitä ei niin kuin kukaan enää koe tämmöisenä niin kuin esteettömyyden yhtenä elementtinä, vaan se koskettaa tietyllä lailla niin kuin meitä kaikkia. Ja se on vaan niin itsestäänselvää tänä päivänä. Siellä on paljon tietynlaisia asioita, mihin on sitten linkitetty myöskin tuo asiakkaan ostopolku, ja mä nostan muutamia esimerkkejä. Ja tässä on nimenomaan, mä koin tämän kokonaisuuden silleen, että siihen liittyy tämä esteettömyys, samalla inspiroivuus myös muuta asiakaskuntaa kohtaan, ja sitten niiden summana oikeastaan se kaupallisuus. Että tämä on niin kuin todella tämä on, voidaan sanoa, että tämä on retail-markkinointiteko enemmänkin kuin asiakasvaunussa oleva suurennuslasi. Näitä kohtaamispisteitä on niin paljon siellä, että se ei voi jäädä keneltäkään huomaamatta, ja sitten se on kommunikoitu myöskin niin, että se koskettaa kaikkia, ja siitä ei tule semmoinen fiilis, että tämä ei ole mun myymälä, päinvastoin. Lähtien asiakaskerrojen suurennuslaseesta, siitä, että minkälaisella typografialla ja väripaletilla kaikki informaatio siellä on, minkälaisia apuvälineitä siellä on saatavana, ja sitten päätyen siihen, että siellä ei soiteta musaa ollenkaan tai ei ole äänimaailmaa sen takia, että osa asiakkaista on esimerkiksi huonokuuloisia, ja sitten myöskin osa asiakkaita on sellaista, että niin kuin perinteinen hälinä häiritsee, ei tarvitse olla huonokuulonenkaan sit siinä yhteydessä. Siellä on oma vastaanottotiski sit tälle kohderyhmälle, jossa on aina henkilö, joka palvelee tietyissä tilanteissa sitten tätä kohderyhmää. Kohderyhmällä on mahdollisuus ottaa tällainen tagi itselleen, jolloin henkilökunta huomaa, että kysymys on tästä kohderyhmästä, ja he saa sellaista palvelua, jotta heidän ostoskokemuksensa sujuu hyvin. Siellä on sitten, jos katsoo kuvaa, vaikka oikeaa alalaitaa, niin siellä on sitten oma shoppi liittyen näihin välineisiin, mihin tämä ottaa kantaa, että totta kai se on asiaan huomioitu. Ja sitten se hyvin konkreettinen, että nämä henkilöt, jotka kantaa tätä tagia, niin heille on maksuton kotiin kuljetus tuossa Suur-Pariisin alueella, että hyvin konkreettisia asioita. Nämä on mun mielestä kovia juttuja sitten nämä yhteistyöt brändin kanssa, että tässä on toinen esimerkki on se, että palvelutiskillä nämä henkilöt tunnistetaan ja heitä palvellaan ensimmäisenä, ja jos se tarvii apua, niin autetaan heitä tuotteiden valinnassa. Toinen on se, että tietyt brändit, tässä tapauksessa Kellogg ja Ariel muistaakseni, on sellaisia, että heidän kanssaan on tehty tämmöinen tag-yhteistyö siitä, että pakkaukset tavallaan tunnistaa sen Carrefourin applikaation kautta, että 3 metrin päässä on henkilö, joka tarvitsee tuoteinformaatiota koskien sitä kyseistä tuotetta, ja sieltä lähtee sitten heti levyt soimaan ja kerrotaan, että mistä tuotteesta on kysymys, minkälaiset ravintoarvot ja näin poispäin. Siinä on myöskin niin kuin tuotu tätä tavarantoimittajan rajapintaa sit siihen mukaan. Ja tässä oikeastaan niin kun systeemi on tässä meillä sellainen, että on nämä alustukset ja sitten on tuo paneeli, ja meillä paneelissa on edustus sit monesta eri näkökulmasta. On sieltä empatiapuolelta muun muassa ja kaupan puolelta muun muassa, niin oikeastaan niin kuin mietintään jo tässä vaiheessa panelisteille tuosta voi poimia näitä ajatuksia. Osa näistä mun kysymyksistä koskettaa joitain niin kuin suoraan
ja osa niin kuin vähän välillisesti, mutta kaikki voisi tavallaan miettiä myöskin niin kuin kuluttajan näkökulmasta tätä asiaa, ja sama koskee sitten osallistujia, että tätä kautta voi sit mietiskellä sitä asiaa, esittää kysymyksiä panelisteille tai kelle tahansa siinä vaiheessa, ja toisaalta sitten kelailla sen oman organisaation kautta näitä juttuja, ja me mielellään sitten jeesaillaan, jos apua tarvitaan sitten siellä päässä. Eli mulla on 4 kysymystä tässä. Pitäisikö saavutettavuutta ja esteettömyyttä tarkastella kaupallisuuden näkökulmasta yhtä aikaa? Tavallaan se Carrefour-malli. Ja toisiko tuo esteettömyyden läsnäolo ja siihen liittyvä kommunikaatio perinteisessä myymälässä lisäarvoa kaikille asiakkaille? Jälleen viittaa tuohon mun esitykseen. Ja mikä olisi paras tapa yhdistää saavutettavuus ja esteettömyys? Ja sitten viimeisenä oikeastaan, että onko meillä Suomessa rohkeutta paaluttaa saavutettavuus ja esteettömyys osaksi liiketoimintastrategiaa, niin kuin Carrefour on tehnyt. Yhtään sellaista en ole vielä nähnyt, ja sekin kertoo hirveän paljon siitä, että kun tuo direktiivin deadline tuossa pukkaa päälle, niin eipä ole hirveästi täällä reagoitu sitten siihen. Tämmöinen alustus multa. Kiitos. Jepulit saa, kiitoksia Markku. Lopetan täältä jakamisen ja ole hyvä, Timo. Kiitoksia. Joo, hyvää iltapäivää vaan kaikille. Jaan tästä esitykseni vielä näkyviin. Tässä onkin hyvä aasinsilta mulla nyt Markun jälkeen sitten puhua ja oikeastaan vastata osittain tähän yhteen kysymyksistä, että hyödyttääkö saavutettavuus kaikkia, tai ehkä siinä oli kyse enemmän esteettömyydestä, mutta ainakin mun tämän esityksen tärkein pointti on nimenomaan se, että saavutettavuus hyödyttää kaikkia. Ja mun nimi on Timo Evermark. Mä oon tässä Q-Factorilla töissä Equal-tiimissä johtavana käytettävyys- ja saavutettavuusasiantuntijana. Ja tänään aiheena tosiaan saavutettavuus ja sellaisia käytännön esimerkkejä, että miten saavutettavuus voi hyödyttää kaikkia. Ja tähän ensimmäiseen kalvoon oikeastaan on tiivistettynä, tässä on paljon asioita, mutta tiivistettynä koko tämän esityksen olennainen sisältö. Eli oikeastaan, että mitä se saavutettavuus on, mitä asioita se koskettaa ja mitä asioita siinä huomioidaan, mihin asioihin se liittyy ja niin poispäin. Eli toisaalta se liittyy tietynlaisiin toimintarajoitteisiin ja niiden kannalta se on ehdottoman tärkeä asia ja ihan se on oikeastaan se ykkösprioriteetti saavutettavuustyössä, että pyritään edistämään ja tekemään palveluista sellaisia, että ne on käyttökelpoisia ja helppokäyttöisiä sellaisille henkilöille, joilla on jotain pysyviä toimintarajoitteita, kuten näkö, kuulo, puhe, motoriikka tai kognitiivisia rajoitteita. Mutta sitten samalla saavutettavuus hyödyttää myös laajempaa kohderyhmää. Ja saavutettavuusasioissa nykyään ehkä, niin kuin tuossa Ari-Pekan esityksessä ihan ensimmäisenä tuli esiin, niin sitä joutuu välillä perustelemaan. Ja se ei välttämättä aivan kaikille ole ihan selvää, että mistä oikeastaan on kyse, millä lailla se vaikuttaa ja mitä se käytännössä tarkoittaa. Ja sen lisäksi, että saavutettavuus helpottaa sellaisten ihmisten asiointia, joilla on pysyviä toimintarajoitteita, niin sen lisäksi se liittyy myös siihen, että esimerkiksi käyttöympäristöt, missä palveluita käytetään, vaikuttaa ja saattaa aiheuttaa haasteita tietyissä tilanteissa. Ainakin se käyttötilanne on sillä lailla erilainen, että se olisi hyvä huomioida, että asiakkaat saattaa olla erilaisissa tilanteissa silloin, kun palveluita käytetään. Erilaiset apuvälineet, mitä henkilöt, joilla on pysyviä rajoitteita, käyttää, ne vaikuttaa. Ja sitten ihan myös erilaiset käyttötavat, erilaiset laitteet, tietokoneet, älypuhelimet, tabletit, kaikki, millä oikeastaan verkkoon pääsee, niin kaikkia sellaisia periaatteessa voi ihmisillä olla käytössä.
Ja niin kuin tuossa alussa vilahtikin, niin saavutettavuus ja toimintarajoitteet voi olla myös sen lisäksi, että on olemassa pysyviä rajoitteita, voi olla myös tilapäisiä tai tilanteeseen liittyviä rajoitteita, jotka vaikuttaa samalla tavalla kuin pysyvät rajoitteet, eli näköön, kuuloon, motoriikkaan tai sitten kognitioon voi vaikuttaa myös tilapäiset asiat, tai sitten siinä käyttötilanteessa voi olla jotain sellaista, että silloin hyödytään siitä, jos palvelu on suunniteltu niin, että se toimii myös henkilölle, jolla on pysyviä rajoitteita, niin silloin myös, jos on tilapäisesti esimerkiksi käsi murtunut, niin silloin hyötyy siitä, että palvelu on suunniteltu niin, että sen käyttöön ei tarvita molempia käsiä. Tai sitten voi olla sellainen tilanne, joka sitten aiheuttaa sen, että ei pysty molempia käsiä käyttämään. Sitten ajattelen vielä lyhyesti kertoa myös siitä, että mitä saavutettavuustyö käytännössä sitten on, koska sekin saattaa olla asia, mikä ei välttämättä ole aivan itsestään selvää. Ja kyse ei oikeastaan ole hirveän mullistavista asioista. Vaikka puhutaan sinänsä isoista ja tärkeistä asioista, niin ne on kuitenkin sen palvelukehityksen näkökulmasta aika lailla sellaisia pieniä yksityiskohtia, jotka vaatii ehkä sen, että saavutettavuudesta täytyy tietää, näistä asioista täytyy tietää, että miten tietyt ratkaisut vaikuttaa siihen palvelun käyttöön vaikka tietyssä tilanteessa. Ja sitten sen perusteella osataan tehdä oikeita ratkaisuja vaikka suunnittelussa, kehityksessä, palveluiden määrittelystä asti oikeastaan on hyvä huomioida. Ja se täytyy olla mukana siinä koko tekemisessä palvelun koko elinkaaren ajan ja ihan organisaation ylätasolta lähtien. Ja sen takia on hyvä miettiä sitä ihan siitä lähtien, että olisi hyvä olla ihan strategiassakin mainittu niin, että nämä asiat täytyy huomioida silloin, kun uusia asioita kehitetään. Mutta mä voisin tässä seuraavaksi nyt näyttää jotakin esimerkkejä, että mitä se saavutettavuus käytännössä voisi tietyssä asiassa olla ja miten siitä hyötyy kaikki. Ja tässä aivan ensimmäisenä asiana on selkeä sisältö ja selkeä asiointipolku ja oikeastaan vielä ylemmällä tasolla ajateltuna tämä on sitä ihan yleistä helppokäyttöisyyttä ja sitä, että miten helppo on hahmottaa, että mitä palvelussa tehdään, miten eri palvelun osat toimii, mitä siellä kerrotaan, mikä on tärkeä asia, mikä on lisätietoa, miten sitä käytetään ja miten se koko asiointipolku etenee. Ja tämä on tärkeä asia ja ihan jo lainsäädännössäkin vaaditaan tiettyjä asioita saavutettavuuteen liittyen, jotka vaikuttaa tähän, mutta sitten sen pitäisi oikeastaan olla myös sellainen ihan sitä suunnittelua ohjaava periaate, että panostetaan siihen, että palvelu on selkeä. Ei pelkästään siihen, että sieltä löytyy tietyt ominaisuudet, vaan että se on ulkoasultaan ja toimintalogiikaltaan sellainen, että sitä on helppo oppia käyttämään, helppo viedä se asiointipolku loppuun asti, eikä missään vaiheessa tule sellainen olo, että mitähän tässä oikein tapahtuu. Seuraavana asiana linkit ja painikkeet, erittäin konkreettinen asia. Tähänkin on saavutettavuusohjeistuksissa yleensä annettu ohjeita, eli että linkkien olisi hyvä näyttää linkeiltä, jolloin on helppo päätellä, että tätä painamalla saa lisätietoa siitä aiheesta, mitä siinä linkkitekstissä lukee. Tai sitten jos on muunlaisia linkkejä, jos siellä on vaikka kuvallisia linkkejä, tai sitten käytetään sekä kuvaa että tekstiä yhdessä. Niin kun näihin panostetaan, niin silloin siitä hyötyy kaikki sen käytön helppouden seurauksena. Eli kun panostetaan siihen, että linkkiteksti kertoo siitä, mihin linkki vie, se hyödyttää kaikkia sillä lailla, että on helppo päätellä ja se ei ole kenellekään epäselvää, että mitä linkkiä painamalla tapahtuu. Oli ne sitten tietylle sivulle vieviä linkkejä, tällaisia jotain verkkokaupan vaikka kategorialinkkejä tai muita toimintopainikkeita, mitä siellä sivulla on. Kontrasti liittyy olennaisesti saavutettavuuteen, se liittyy näkörajoitteisiin ja monille henkilöille, joilla
on heikentynyt näkö, niin kontrasti on ihan olennaisen tärkeä asia. Sekä tekstin ja taustan välinen kontrasti, että sitten näiden sivun elementtien kontrasti niin, että ne erottuu taustasta riittävästi muodoltansa, että on helppo päätellä, että mikä tämä on, mitä siitä tapahtuu. Ja yleensä samanlaiset elementit, jotka toimii tietyllä lailla, niin ne näyttää yleensä tietynlaiselta. Eli että tekstikenttä on tällainen suorakaiteen muotoinen laatikko, jota klikkaamalla siihen voi kirjoittaa. Ja sitten sen vieressä on teksti, jossa lukee, mitä siihen on tarkoitus kirjoittaa. Ja nämä on tällaisia yleisiä periaatteita, ja sen takia ne on hyvä myös erottua riittävästi taustasta. Ja kontrasti on ehkä sellainen, että se joskus tyyliseikkojen takia jää vähän vähälle huomiolle, mutta tuskin kukaan nauttii sellaisen palvelun käyttämisestä, jota pitää vähän tihrustaa tarkasti, että mitähän siellä oikeastaan lukee, ja sen takia hyvä kontrasti on sellainen asia, mikä hyödyttää ihan kaikkia ja tekee käyttämisestä miellyttävämpää. Tekstin suurentaminen on myös sellainen saavutettavuusohjeissa usein mainittu asia. Se on itse asiassa yksi saavutettavuusvaatimuksista myös, että pitää olla mahdollisuus suurentaa tekstiä niin, että se sivu säilyy vielä luettavana ja käyttökelpoisena. Ja tässä itsekin, kun on jonkun verran yli 40 ikää, niin alkaa tekstin suurentaminen yhtäkkiä kiinnostaa aikaisempaa enemmän, ja sen takia itsekin monesti suurennan sitä tekstin kokoa, kun käytän verkkopalveluita, ja sen takia se on hyvä varmistaa. Ja se on sellainen asia myös, mikä auttaa kaikkia palvelun käyttäjiä. Ehkä lähtökohtaisestikin voi miettiä, että mikä on se aloitustaso tai se lähtötaso, että miten palvelu on suunniteltu, onko siellä hirveän pientä tekstiä vai olisiko se vielä helppokäytöisempi ja miellyttävämpi, jos se olisi lähtökohtaisestikin ihan reilun kokosta se teksti, että ei tarvi tihrustaa ja miettiä, että mitä hän tuossa lukee. Videoihin liittyen videoiden tekstitys on yksi asia, mitä saavutettavuusasioissa korostetaan sen takia, että kuulovammaisille henkilöille on tärkeää, että videot on tekstitettynä, koska muuten sitten se siinä ääniraidassa oleva informaatio saattaa jäädä saamatta, ja sen takia videot on hyvä tekstittää. Mutta nykyään varmaan melkein kaikki, jotka on digipalveluita käyttänyt, on törmännyt siihen, että tekstityksestä itse asiassa on aika paljon hyötyä erilaisissa tilanteissa. Sellaisissa tilanteissa, jossa taustahälyn takia ei kuule sitä ääniraitaa tai sitten ei voi kuunnella jostain syystä, vaikka sen takia, että kuulokkeet unohtu kotiin tai on sellaisessa ympäristössä, missä ei voi ääniä pitää päällä tai ei jostain muusta syystä halua pitää niitä päällä. Tai sitten voi olla sellainen tilanne, että ei pysty vaikka koko aikaa kuuntelemaan sitä ääntä. Tai sitten toisaalta toisinpäin on hyvä miettiä myös sitä visuaalista informaatiota, että voi olla myös niin, että kaikki ei täyspainoisesti pysty keskittymään sen visuaalisen sisällön katsomiseen, jolloin sitten taas on tärkeää, että siinä sekä ääniraidassa että visuaalisesti on kaikki informaatio tavallaan 2 kertaan päällekkäin, jolloin sitten sen ymmärtäminen ja seuraaminen on paljon helpompaa. Sitten erilaisista käyttötavoista. Saavutettavuusohjeissa ohjeistetaan siihen, että kaikkien asioiden pitäisi toimia sekä näppäimistöllä että sitten erilaisilla apuvälineillä. Ja sen takia kaikille oikeastaan on hyötyä siitä, että toisaalta ulkoasu on suunniteltu niin, että on helppo päätellä, mitä pystyy painamaan, mutta sitten myös esimerkiksi puheohjauksella on tärkeää tietää, että minkälaisia komentoja sinne puheohjaukselle annetaan, jolloin sitten on tärkeää, että visuaalisesti on selkeää, että mitkä on sellaisia painikkeita tai linkkejä, joita painamalla tapahtuu jotain, ja on selkeää, että mikä sen elementin nimi on, mitä painetaan, mitä pitää sanoa, että sitten pystyy aktivoimaan niitä tiettyjä asioita. Ja tämä on myös yksi sellainen asia, mikä hyödyttää sekä tietyllä lailla tietokonetta käyttäviä henkilöitä, että sitten ihan kaikkia sen ulkoasun selkeyden ja toiminnan ennakoitavuuden
kannalta. Ja sitten myös, jos käyttää tietokonetta eri tavoilla, niin sitten silloin tästä on hyötyä. Ja kaikki oikeastaan, mitä saavutettavuuteen liittyy, parantaa sen palvelun tavallaan sellaista koneluettavuutta. Eli että kun on kiinnitetty huomiota siihen, että sisällön esitystavat on selkeitä, käytetään tietynlaisia teknisiä ratkaisuja sisällön esittämiseen, että niistä tulisi apuvälineillä paremmin toimivia, niin se auttaa myös esimerkiksi hakukoneita ymmärtämään sisältöä, jäsentämään sisältöä. On helpompi löytää sieltä, että mitä aiheita sivulla on, minkälaisia otsikoita siellä on. Ja tämä varsinkin nykyään sitten, kun paljon käytetään erilaisia tekoäly- ja kielimalleja ja tällaisia tekoälyagentteja, jotka on nyt sellainen tuleva asia ja sellainen tuleva trendi, niin myös niiden on helpompi käyttää palveluja, helpompi jäsentää palvelun sisältöä ja hakea sisältöä palvelusta. Tuossa ihan vasta törmäsin sellaiseen tulokseen, että nykyään yllättävän monet on vaihtanut hakukoneiden käytöstä tällaisten kielimallien käyttöön tiedonhaussa, jolloin sitten on tärkeää, että myös ne kielimallit pystyy jäsentämään sisältöä, pystyy ymmärtämään sisältöä. Ja varsinkin sitten siinä vaiheessa, kun ne alkaa käyttämään niitä palveluita ihmisten puolesta, niin silloin on vielä tärkeämpää, että sitten myös ne toiminnallisuudet on toteutettu selkeästi. Ja sitten sen lisäksi on näitä erilaisia käyttötilanteita, jossa ympäristöstä johtuvat asiat, esimerkiksi äänet, erilaiset aistiärsykkeet, jotka vaikuttaa keskittymiseen, tai sitten muuten voi olla joko siinä käyttötilanteessa tai sitten henkilökohtaisessa tilanteessa sellaisia asioita, jotka tekee käyttämisestä hankalampaa, jolloin se helppokäyttöisyys on entistä tärkeämpää. Joten saavutettavuus oikeastaan ottaa huomioon näitä kaikkia asioita aika laajasti, ja saavutettavuusohjeiden noudattaminen parantaa palvelua näistä näkökulmista, eli että siitä tulee sopivampaa erilaisille ihmisille, erityyppisillä laitteilla käytettäessä, erilaisissa ympäristöissä, ja sen lisäksi vielä parantaa myös sitten sen tulevaa yhteensopivuutta tulevien käyttötapojen, tulevien laitteiden kanssa. Siinä oma osuuteni ja se, mitä tänään halusin sanoa, ja jatketaan sitten keskustelua paneelissa. Kiitoksia. Jees, kiitos Timo havainnollisesta esityksestä. Ja seuraavaksi meillä on Maijaniemen Niina. Jäi itse asiassa mainitsematta, että Niina on myöskin, liittyy itse asiassa vahvasti tähän saavutettavuuteen, koska sekin on tällainen pitkän matkan laji, kestävyyslaji, niin Niina on myös maratonari. Kirjoittanut empatiasta ja miten se liittyy, mikä sen sun kirjan nimi oli, empatia ja maratonari, maratoni. Kyllä on mutava. Laitetaan mikrofoni vielä päälle. No Joo, niin, eli yes. Työelämän maratoni ja empatia oli tämä kirja. Aivan. Jees, all right, mutta ole hyvä. Niin. Kiitos paljon. Ihana olla täällä teille puhumassa ja kiitos AP-kutsusta ja teille muille myös. Ja kiitos teille, ketkä olette tulleet paikalle. Tosi loistavaa nähdä siellä linjoilla paljon ihmisiä. Ja empatiasta tosiaan tänään olen puhumassa teille, koska empatia ja saavutettavuushan kulkevat käsi kädessä. Että ne on kyllä semmoinen niin kuin selkeä yhteinen tiimi, jotka tarvitsee toisiaan. Ja mennäänkin siitä vähän eteenpäin. Eli ihan lyhyesti, että mitä se empatia on, koska sitäkin on paljon erilaisia ajatuksia ja määritelmiä. Eli oikeastaan se tarkoittaa, tämä on tämmöinen aivotutkija Katri Saarikiven kertoma määritelmä, että tarkoittaa kykyä asettaa itsensä toisen, ei tämä vielä, vaan tämä, että se on yhdistelmätaitoja, joiden avulla olemme vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Eli tavallaan se, että usein ajatellaan, että se empatia on jotain pehmeyttä ja jotain tunteellisuutta tai jotain tällaista, mutta niin kuin Saarikiven Katri on sanonut, niin se on itse asiassa yhdistelmätaitoja. Että se on todellakin siinä mielessä tämmöinen supertyökalu. Ja sillä on eri muotoja, eli kognitiivinen empatia on kykyä ymmärtää toisen ihmisen tunteita ja ajatuksia järkeilyn avulla. Eli esimerkiksi jos ajatellaan työelämää niin
voisi kuvitella, että se tekisi esimerkiksi paremman neuvottelijan, että jos tällaisia hyötyjä halutaan hakea, että mikä siinä voisi olla sitten sellainen hyöty työelämälle. Affektiivinen tunnetason emotionaalinen empatia on sitten kyky tuntea toisen ihmisen tunteet ja vastata niihin. Ja sitten myötätuntoinen empatia on ehkä tämmöinen kolmas muoto. Esimerkiksi tämmöinen amerikkalainen psykologikirjailija Daniel Goleman on sanonut, että tämän kautta emme pelkästään ymmärrä, mitä toinen ihminen tuntee tai mikä se ongelma on tai mitä hän ajattelee, vaan sen lisäksi toimimme tarvitaksemme apua, jos näemme sen tarpeelliseksi. Eli siihen liittyy tämmöinen altruistinen piirre sitten myöskin, mikä on erittäin tärkeää tässä huomioida. Tai ehkä kun ennen kuin mennään tähän myytteihin, niin vielä voisin muutaman sanan sanoa siitä, että mitä se empatia ei ole, koska usein se saattaa tosiaan sekoittaa monenlaisiin ajatuksiin, esimerkiksi heikkouteen tai siihen, että se olisi omista mielipiteistä luopumista, ja sitähän se ei tietenkään ole. Se ei ole myöskään sympatiaa, eli sympatia on enemmän sellaista sitten omasta näkövinkkelistä ajateltuna. Me saatetaan tuntea esimerkiksi vähän sääliä tai sympatiaa tai toista ihmistä kohtaan, jos me itse ajatellaan samoin kuin he, mutta tavallaan siitä on empatia menee pidemmälle ja me yritetään ajatella asiaa heidän näkövinkkelistään. Ja se ei ole myöskään itseä kuormittavaa toimintaa, että jos haluaa olla empaattinen vaikka asiakkaille tai työelämässä yleensäkin, niin se ei tarkoita, että se on sellaista, että sä itse kärsit siitä ja se kuormittaa sua. Että sitten kun ajatellaan vaikka hoitoalaa, niin siellä saattaakin olla tärkeää huomioida tämä, että ei liikaa sitten mennä aina siihen ymmärrykseen, koska sekin voi, niin kuin jokaisella asialla on niin kuin se rajansa, että milloin liikaa on liikaa. Mä yritän aina murtaa näitä empatiamyyttejä, eli esimerkiksi tätä, että empatia olisi vain mukavuutta, koska se oikeasti on tosiaan mitattava työkalu, jolla tuodaan arvoa ja sillä lisätään muun muassa asiakas- ja työtyytyväisyyttä ja kasvatetaan voittoa, lisätään innovaatioita ja paljon muuta ihan tutkimusten mukaan. Lisäksi sanotaan, empatia on nössöille, tämä on tämmöinen vähän karrikoitu lause, mutta tämänkin kuulin eräältä kollegalta, joka oli kuullut tällaisen huudahdettavan jossain, ja tosiasiassahan empatia vaatii paljon enemmän rohkeutta ja sellaista strategista ajattelua kuin tunteiden varassa elävä, autoritäärinen tai niihin omiin pelkoihin pohjautuva johtaminen tai työnteko. Että tavallaan usein, jos ajatellaan, että minä en voi olla empaattinen, että se on heikkoutta, niin se onkin oikeasti sitä, että ei uskalleta kuunnella muita, koska ehkä siinä pelätään, että siitä itseltä lähtee sitten jotain valtaa pois, vaikka tosiasiassahan näin ei ole. Nykypäivänä valitettavasti huomaa, että jopa tämmöisissä vaikutusvaltaisissa asemissakin olevilta ihmisiltä saattaa puuttua ymmärrys siitä, että mitä se oikeasti tarkoittaa olla empaattinen tai mitä saavutettavuus tarkoittaa. Tässä on muutama tämmöinen lausahdus lehdistä, mitä olen lukenut viime aikoina. Empatia ei kuulu politiikkaan, oli tämmöinen lausahdus. Tämä on mielestäni semmoinen esimerkki siitä, että empatia nimenomaan sekoitetaan tässä siihen, että se on semmoista mukavuutta. Koska jos me mennään siihen politiikkaan, niin tietenkin poliitikon pitää ymmärtää, mitä häntä äänestäneet ihmiset, mitä ihmiset, joita hän edustaa, niin haluavat, tarvitsevat. Tietenkään ei aina voi miellyttää kaikkia, niitä päätöksiä pitää tehdä aina johonkin suuntaan, mutta täytyy olla ymmärrys kuitenkin siitä, miten ne päätökset vaikuttaa jokaiseen sidosryhmään. Eli todellakin empatia kuuluu politiikkaan. Toinen lausahdus, emme kaikki ikääntyessämme voi olla vammaisia, eli tämmöinen oli tuossa lehdissä jokin aikaa sitten. Ja jälleen kerran, niin kuin tässä nyt ollaan kuultu näissä hienoissa esityksissä, niin tämä osoittaa ymmärtämättömyyttä siitä, että nämä saavutettavuushaasteet tosiaan koskettaa noin joka 5. ihmistä, ja se voi tulla missä tahansa elämänvaiheessa, tilapäisesti tai pysyvästi, ja nimenomaan pitäisi ymmärtää se, että nyt ei ole kyse siitä, että kuinka moni tässä on, tai kuka on ikääntyessään vammainen tai tarvitsee saavutettavuutta, vaan kaikkien pitäisi pystyä toimimaan yhteiskunnassa yhdenveroisesti kyvyistään riippumatta. Tässä muutama tutkimus, en mene näihin sen tarkemmin nyt mutta että on ihan tutkittua tietoa, että empatia kasvattaa asiakastyytyväisyyttä ja muutenkin yrityksen kilpailukykyä. Esimerkiksi Empathy Business on tutkinut tätä, että 10 empaattisinta yritystä on kasvattanut arvoaan tuplasti enemmän kuin vähiten empaattiset yritykset tässä tutkimuksessa. Accenturen tutkimus kertoo, että kokemukseen liittyvät tekijät määrittelee 60% asiakkaiden ostopäätöksistä, ja esimerkiksi empatiakartta on hyvä väline tällaisen asiakaskokemuksen selvittämiseen. Ja esimerkiksi tuollainen EU-tutkimus kertoo, että yritysjohdon empaattisuus lisää muun muassa ihan tulosta.
Että näitä on monia tutkimuksia olemassa, mutta tietenkin lisää tutkimusta tarvitaan, koska se on sitten se tekijä, mikä muuttaa myös yritysten toimintatapoja. Pari lainausta tuolta yritysmaailmasta. Kate Johnson, tämmöinen Lumen Technologies, kertoo, että empatia on todella tärkeää asiakkaille, että sitten kun tiedämme sen, mitä asiakkaat tarvitsevat, niin silloin me tehdään niitä isoja diilejä. Että se ei ole mitään pehmeää toimintaa tai tällaista niin kuin mukavuutta, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin. Ja sitten Steve Payne EU-Amerikassa kertoo, että empatia ei ole sellaista mukavuutta, vaan toki se sitäkin on, mutta ei vain sitä, vaan se on semmoinen liima, joka kasvattaa yritysten muutautumiskykyä ja sillä päästään niin kuin seuraavalle tasolle, mitä tarvitaan tässä kilpailukyvyn kasvattamisessa. Tekoälystä pari sanaa, kun itsekin tällä teknologia-alalla on ollut melkein 20 vuotta. Tekoäly tarvitsee empatiaa, jotta se voi tarjota arvoa asiakkaalle. Eli tekoälyyn liittyy vastuullisuus ja oikeudenmukaisuus. Eli tekoälyjärjestelmiä pitäisi kehittää ja käyttää sillä tavalla, että se on eettisesti hyväksyttävää ja ymmärretään, että miten se pitäisi toimia. Eli siinä tarvitaan sitä empatiaa. Ja jos halutaan oikeudenmukainen kokemus, niin datan laatuun on kiinnitettävä huomiota, mistä se tulee, liittyykö sen käytön prosesseihin syrjintää. Otetaan esimerkkinä vaikka joku hakuprosessi, että jos rekrytoinnissa usein tekoäly nykyään sulkee heti pois osan CV:stä, että ne ei edes pääse sinne ihmisen käsiteltäväksi, niin millä perusteella se sulkee ne CVt pois? Että jos siinä on vaikka joku ikäraja, että se sulkee vaikka yli 55-vuotiaiden CVt sitä pois, niin silloinhan siinä on tietenkin syrjintää ja näin edespäin. Ja itse huomasin tämmöisen syrjivän seikan, kun hain korvauksia myöhästyneestä lennosta, niin lentoyhtiössä sanottiin minulle, kun ihmettelin, että mitenkäs minun ystäväni, joka oli samalla lennolla, niin on jo saanut korvaukset tästä kuukausia aikaisemmin, niin he sanoivat, että no hänen hakemuksensa meni tekoälyn käsiteltäväksi, että hän pääsi sitten nopeammin jonossa eteenpäin. Että se oli semmoinen ehkä selkeämpi keissi sitten, mutta joka tapauksessa niin tässä vähän niin kuin tämä, että joo, hyvä yritykselle, kun se tekoäly nopeuttaa sitä käsittämään joidenkin kohdalla, mutta sitten taas tavallaan ehkä vähän syrjivää asiakkaalle, koska asiakas jää sinne jonohännille, vaikka olisi yhtä aikaa laittanut hakemuksen matkaan. Että tämmöisiä asioita, mitä ehkä yritysten tulisi nykyään ottaa huomioon sitten asiakaspalvelussa. Tulisi muistaa se käytännöt, laadukas data, analyyttiset tekniikat ja työkalut ja ja lisäksi se sosiaalinen vastuu, jonka avulla varmistetaan, että se tekee hyvää yhteiskunnalle, ei vain yrityksille. Tätäkään en ala sen tarkemmin lukemaan, mutta niin materiaalit saatte varmaan sitten tarpeen mukaan. Mutta tämmöinen asiakasesimerkki siitä, kuinka toi Global Finance antoi tämmöisen Innovators Award-tunnustuksen BBVAlle, joka on tämmöinen pankkialayritys, ja sen perusteella oli tekoälyn ja empatian käyttö asiakaspalvelussa. Tämä on ihan tuore keissi tältä vuodelta, ja se perustui tällaisiin prosesseihin, jossa he käyttävät empaattista lähestymistapaa, kun he käyvät puhelimitse lainaneuvotteluja. Eli tavallaan ihmisille tämmöisen rankan aiheen, kuten jos on vaikka lainamaksut myöhässä, niin hoitamiseen, niin heille tulee, voi tulla semmoinen tunne talouden hallinnan menettämisestä, joka aiheuttaa stressiä. Ja sen jälkeen, kun he on ottanut käyttöön tämän uuden lähestymistavan, missä on lisätty empatiaa, niin heillä on merkittävästi takaisin perittyjen velkojen määrä niin kuin suunnitelman mukaisesti toiminut paremmin, ja sitten se on vähentänyt niitä lainamaksujen viivästymisiä. Eli ehdottomasti kannattanut. Sitten lisäksi, jos katsotaan tätä empatiaa palvelu- kautta tuotesuunnittelussa, niin on otettava huomioon muun muassa käyttäjäkeskeisyys. Tuolla ylhäällä vasemmalla sitten, mitä käyttäjä tuntee, näkee, ja käyttäjäosallistuminen. Eli mietitään, että ottaako se ratkaisukäyttäjät kokonaisvaltaisesti huomioon suunnitteluvaiheessa, eli sinne sitä empatiaa mukaan. Miltä se näyttää, tuntuu, kuulostaa, tunnistaako se ratkaisu käyttäjän tunnetilat, herättääkö se positiivisia tunteita, koska silloinhan se tuo sitä kokemusta, ja niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiinkin tutkimuksesta, niin se kokemus usein määrittelee jopa 60% ostopäätöksistä, että jos on hyvä kokemus, niin sä ostat sen tuotteen, niin kuin tuossa yhdessä tutkimuksessa oli. Lisäksi sitten mietitään, että onko ratkaisun kehityksessä otettu huomioon diversiteetti ja erilaisten ihmisten kyvykkyydet. Ja voiko esimerkiksi käyttäjät antaa palautetta, mikä nyt tietenkin tulee ihan lainkin ohjeistamaksi. Eli tällaisia seikkoja sitten täällä, mitä olisi hyvä huomioida.
jos mietitään, että miten sitä empatiaa sitten voisi käyttää, niin no, tässä on tämmöinen sarjakuva, missä mies sanoo ystävälleen, että vaimoni sanoi minulle, että minä en ole yhtään empaattinen ja en ymmärrä, miksi hän ajattelee niin. Eli tässä on tämmöinen ehkä, halusin laittaa tämän tähän, koska tämä on hyvin samaistuttavaa, että varmasti joka ikinen meistä ainakin itse tunnistaa sen, että joskus ajattelee jostain, että mä en voi ymmärtää, mitä se nyt ajattelee, tai mä en ymmärrä, miksi se sanoi sillä lailla, tai mä en ymmärrä. Ja sitten tavallaan, kun sanoo tuolla tavalla, niin silloinhan se kertoo enemmän sitä, että ei halua ymmärtää, koska on jo oma mielipide asiasta. Ja tavallaan ajattelee, että jos mä nyt lähden ymmärtämään tai kuuntelemaan, niin se tarkoittaa, että minä olen silloin samaa mieltä hänen kanssaan, ja asiahan ei tietenkään niin ole. Eli tämä on ehkä hyvä tämmöinen vinkki, millä voi ehkä aloittaa, ja tämä olisi myöskin hyvä yritysten huomioida, että ei voida tehdä niitä ennakkoluuloon perustuvia päätelmiä, vaan kuunnellaan ja sen jälkeen tehdään se päätös. Ja silloin se on takuulla laadukkaampi ja kattavampi päätös. No niin, sain vietyä tämän vartissa läpi, tai vähän oli myöhässä aikataulu, niin pääsin. Mutta kiitos tosi paljon, oli ihana päästä kertomaan tästä lempiaiheestani teille, ja kysymyksiä saa laittaa vielä tämän webinaarin jälkeenkin, mutta sitten päästään paneeliin. Noin. Kiitos Niina. Aina kiva kuulla empatian puheenvuoroja. Niitä ollaan saatu saavita seminaarissakin ja viimeksi oli työpaja ja aina on tykätty kovasti. Voitaisiin tehdä niin, että nyt meidän panelistit vois aukaista kamerat ja mikit, eli sieltä Ari, tervetuloa, ja Timo ja Veijo ja Niina. Taitaa kaikki ollakin. Niin eli meillä oli tässä, kuultiin 4 alustusta, niin voitaisiin niistä lähteä tässä nyt sitten, minkälaisia ajatuksia herätti. Ja vaikka siinä ensimmäisessä puheenvuorossa jokainen voi vaikka lyhyesti vielä itsestään kertoa, Timo ja Niina jo vähän tuossa avaskin, mutta voisi vaikka Veijolla aloittaa, kun Veijo on tuommoinen bisnesmies, niin minkälaisia ajatuksia heräsi tästä purppurapunta-käsitteestä, että miten koitko miten aiheen? Joo, kiitoksia, ja ensin tosiaan niin vähän taustaa niin kuin toivoit, eli on Heinosen Veijo ja tuolla SSO:ssa, eli Suurseudun osuuskaupassa yksi näistä SOK:n 19 alueosuuskaupasta, ja vielä sen verran haluan korostaa, että kyllä kyseinen alueosuuskauppa toimii tässä isojen kaupunkien välissä, eli on tuolla Salon, Lohjan ja Nummelan alueella, mutta sitten suuri osa on merenrantaa ja paljon kesäasukkaita ja pieniä kuntia ja kyliä. Ja jo heti tässä varmaan mun puheessa näkyy, vaikka on itse täällä Helsingissä vaikuttanut työurana ja viimeisen 3 vuotta on tuolla ollut niin kuin tässä isojen kaupunkien välissä, niin voin sanoa, että jo siinä on iso ero niihin aiheisiin, mitä me tänään käydään läpi, ja otan sitten kohta muutamia esimerkkejä. Tämä on hirveän ihana olla tässä niin kuin mukana. Tätä asiaa käsitellään liian vähän, ja ihan pelkästään niin kuin alustusten kautta nämä käsitteet, mitä mä yleensä aina kehittäjä ja kehitysjohtajana yritän ymmärtää, niin se on saanut niin kuin paljon informaatiota niitä niin kuin ihan itselleni. Ja kyllä niin kuin täytyy sanoa, että ensinnäkin näistä asioista ei tarpeeksi puhuta, mutta toisaalta mietin koko ajan sitä, että tänä päivänä niin puhutaan siitä, että kaikki asiakkaat on erilaisia, eli polarisaatiosta. Ja tämä on tietyllä tavalla polarisaatiokäsite myös, eli me puhutaan yhdestä näkökulmasta, ja kyllä se maailma vaan on mennyt siihen suuntaan, ja onneksikin vielä, että tavallaan tämä ketjukulttuuri, mitä Suomessa on missä Markkukin on ollut mukana oikeastaan niin kuin jo helistimestä asti, niin se on alkanut pikkuhiljaa vähän luovuttaa, koska ketjukulttuurissaan lähdetään pitkälle siitä, että asiakkaat on kaikki samanlaisia. Ja nyt ollaan niin kuin tavallaan tietyssä murroksessa tässä lyhykäisyydessä. Joo, kiitos Veijo. Sitten Kurpan Ari, esteettömyysasiantuntija, minkälaisia ajatuksia herätti tuo purppurapunta? Joo, kiitos. Ari Kurppa, ja mä olen koulutukseltani diplomi-insinööri ja 30 vuotta ollut erityyppisissä esteettömyysasiantuntijatehtävissä Invalidiliitossa, että
että sitä myöten on tätä esteettömyystuntemusta kyllä hyvin. Joo, hauska, että mä otin ihan tämmöisen kuvankaappauksen siitä yhdestä sun diasta, Ari-Pekka, kun oli, että emme tunnista, että meillä olisi juurikaan asiakkaita, joilla on pysyviä rajoitteita, niin muistan, kun keskustelin jonkun, se taisi on nyt ravintola, mutta ravintoloitsijan kanssa, jonne oli 5 porrasta, ja sitten kun hän jotain, mä en muista miten mä kysyin, niin sitten hän vastasi juuri, että eihän meillä juurikaan käy ketään pyörätuolia tai rollaattoria. Sitten kun mä sanoin, että no sen takia mä tässä sulle yritin sanoa, että sinne voi olla hankala päästä, kun on 5 porrasta alaspäin katutasosta tai muuta, niin sitten näki, kun se lampu syttyi. Niin, siksihän meillä ei ole niitä asiakkaita yhtään, mutta mä en tiedä, käydäänkö me sitten toinen kierros, mutta kaikki esitykset oli tosi hyviä ja oliko se Markun ne kysymykset, niin ne oli mielenkiintoisia, mutta ehkä me mennään kaikki sitten Palataan niin. Joo. Jees, kiitoksia. Mites sitten, oliko Timolla jotain tähän purppura-ajatukseen? Joo, siinä oli mun mielestä, no ehkä päällimmäisenä jäi mieleen, että siinähän on paljon potentiaalia, mitä varmaan ei ehkä ole huomattu tai ei sitä ole ainakaan, en ole itse törmännyt, että siitä olisi kauheasti puhuttu, vaan yleensä ajatellaan, että saavutettavuusesteettömyys on jotain sellaista, niin kuin, joka koskee aika pieniä ryhmiä ja sen takia se on helppo jättää huomiotta, jos ajatellaan pelkästään jotain 2% kokoista kohderyhmää, mutta oikeastaan sitten varsinkin kun miettii tätä, miten paljon sillä on sitten kerrannaisvaikutuksia, kun mietitään ihmisten läheisiä ja lähipiiriä ja muuta, mutta sitten varsinkin, jos siihen vielä ottaa sen, että oikeastaan jokaisella meistä varmaan jossain elämänvaiheessa viimeistään, mutta ihan muutenkin arkielämässä on sellaisia tilanteita, jossa sitten esteettömyys- ja saavutettavuusasioista on vähintään hyötyä, ehkä jopa niin, että niitä tarvii ehdottomasti jossain tietyssä tilanteessa, niin ei ole todellakaan kyse sellaisesta ryhmästä tai sellaista asiasta, mikä kannattaisi jättää huomiotta, vaan kyllä siinä on ihan jo bisneksenkin kannalta tekee järkeä, että sitten niitä asioita huomioitaisiin paremmin. Jees, kiitoksia. Mites Niina? Niina varmaan hymyili tuolla, kun Ari kertoi tuosta, että tämä ravintoloitsija koki empatiaa ja sitä kautta ymmärrystä sitten, että tästä mahdollisuudesta parantaa bisnestä sitten ymmärryksen empatian kautta. Kyllä, joo, se on hyvä. Ja tästä sun esityksestä oli tosi hyvä esitys ja kiinnostava, ja siis mulle nousi just se, että kuinka tärkeää se on, että me saadaan sitä dataa, eli esimerkiksi juurikin tällaisia lukuja, että mikä se on se potentiaali, mikä siellä on, ja se mikä jää sitten saamatta, jos emme panosta tähän, koska tämmöisillä asioillahan me sitten oikeasti niin kuin vaikutetaan yrityksiin, jotka niin kuin Kurpan Ari tuossa juuri kertoi, mikä oli tosi hyvä esimerkki ja silmiä avaava esimerkki, että ei välttämättä edes ajatella, että siellä menetetään mitään ennen kuin me saadaan tällaista tutkimustulosta ja dataa ja tällaista, ja sen takia erittäin äärimmäisen tärkeä esimerkki ja niin kuin tiedonjako siitä, että kuinka iso se on se katoava rahamäärä siellä, mitä ei saada, eli panosteta saavutettavuuteen. Että tämä itselle nousi tästä päällimmäisenä. Jees, mitäs Markulle jotain tuosta? Hei, mä nostin tuossa käden sen verran, anteeksi, saanko mä vielä, mä nostan kierroksia, meinaan sen verran, että sittenhän esimerkiksi niin kuin ravintoloitsijat tai tuommoisissa, mihin menet voisi nyt olla joku muukin, teatterikin tietysti, mutta sitten se, että puhutaan nyt siitä vaikka ravintolasta tai ruokapaikasta, niin sitten pitää muistaa, että sitten jos on vaikka joku, nyt on ylioppilasjuhlia tällä loppuviikosta tulossa ja ehkä mennään sitten ylioppilasjuhlien jatkoille tai joku muu sukurippijuhlat on kohta ja mennäänkö ravintolaan A vai B, ja jos B on esteetön, niin mennäänkin sinne, että mummokin pääsee tai vaari tai kuka vaan täti se, tai voihan se olla se, itse asiassa se riparilainenkin olla pyörätuolissa vaikka tai muuta, mutta mennään sinne esteettömään ravintolaan. Ja nyt jos lasketaan sitä väkimäärää, niin sinnehän ei tule välttämättä kuin yksi henkilö, joka käyttää niitä apuvälineitä tai jolla se liikkuminen on hankalaa, mutta
siinä tulee 20 muuta henkilöä, jotka tulee siis sitten sen takia, ne ei välttämättä tulisi siihen ravintolaan, mutta kun tämä yhden henkilön mielestä se on paras paikka, siellä on vaikka parhaat WC-fasiliteetit, sit esteettömät ja muut, tai joku muu, sen on helpoin päästä sisään tai näin poispäin, niin sitten se ratkaiseekin sen, eli siksi myös niin kuin nämä, tavallaan jos miettii pelkästään sitä niin kuin, että kuinka, se ei ole niin kuin kokonaisvastaus, siis se, että meillä on käynyt nyt yksi pyörätuolin käyttäjä, vaan kuinka iso ryhmä siinä on tullut hänen mukanaan, niin se voikin olla yhtäkkiä sitten se, joka tekee sen muutoksen, mutta mä vaikenen nyt hetkeksi. Ehdottomasti hyvä pointti. Mites sitten Markku, tivaat sä nyt aiheesta Carrefourin? No mä voisin tivata siitä, että mulla oli noita 4 kyssäreitä sitten sinne. Eli yksi oli se, että pitäisikö sitä saavutettavuutta ja esteettömyyttä tarkastella kaupallisuuden näkökulmasta yhtä aikaa. Sitten tietyllä lailla, että oikeastaan mihin Ari viittasi äsken, on tavallaan se, että se esteettömyyden läsnäolo, voiko siihen liittyvä kommunikaatio perinteisessä myymälässä tuoda lisäarvoa kaikille asiakkaille. Että ravintolamaailman esimerkki oli hirveän hyvä, mutta se voi olla myöskin tuolla. Ja miten nämä sitten voidaan niin kuin yhdistää, tämä saavutettavuus ja esteettömyys. Siinähän on kyse sitten ehkä myöskin vähän tämmöisestä omnichannel-ajattelusta siinä mielessä, että se mitä sä teet verkossa näkyy tavalla B sit myymälässä tai tavalla A ja päinvastoin, että se nyt on niin kuin tämmöinen ylätason ajatus siitä, mutta ehkä lähemmäksi konkretiaakin voisi mennä. Ja sitten tietysti se 4 oli sitten se että miten nämä asiat, niin riittääkö meidän rohkeus ottaa näitä asioita osaksi liiketoimintastrategiaa, kun tuon tiedolla johtamisen suhteen ollaan jo aika pitkällä siinä, että johtoryhmissä käsitellään sitä ja se on osa, mutta sitten esimerkiksi niin kuin brändi- ja markkinointiasiat on edelleen sellaista, että vähän pidetään kikkailuna ja näin. Niin mites, lähdetään Veijosta taas liikkeelle. Voisi oikeastaan tuossa väliin huikata sen verran, että pitäisikö saavutettavuutta ja esteettömyyttä tarkastella kaupallisuuden näkökulmasta yhtä aikaa, niin varmasti, mutta yleensäkin, että pitäisi tarkastella. Niin. Että näähän on yleensä sellaisia asioita, mitä ei oikeastaan niin kuin kaupallisuuden näkökulmasta ole kauheasti edes tarkasteltu. Niin. Ne on enemmänkin sellaisia, esteettömyys on enemmänkin sitten tällainen niin kuin suunnittelu ja arkkitehtuuri ja tämmöiseen liittyvä asia, ja sitten saavutettavuus vahvasti on ollut sitten tuolla konepellialla ja niin kuin sitten niin kuin kehittäjät ja UX, UI-suunnittelijat, mutta ei oikeastaan sitten se niin kuin markkinointi ja kaupallinen väki ole hirveästi, niin kuin, ei se ole heidän pöydällä. Mutta erittäin hyvä toikin, niin kuin toi kysymys yleensä ottaen vielä näiden niin kuin tarkastelusta, koska sitten ne kuitenkin, niin kuin sit se kivijalka ja sitten se digitaalinen kauppa useasti myöskin niin kuin sit siinä asiakkaan osalta kuitenkin kohtaavat. Niin sinällään ehkä, mutta Veijo sieltä niin kuin. Joo, lähdetään siitä tietysti niin kuin aina tästä valitettavasta tosiasiasta, vaikka on kysymys SOK:sta ja osuustoiminnasta, niin on kuitenkin kaupallinen yritys, niin kaiken pitäisi lähteä kaupallisesta yrityksestä. Kielioppi on vaan sitä. Sitten tullaan siihen toiseen puoleen sitä asiaa, että kun puhutaan tästä polarisaatiosta, puhutaan tästä erilaisuudesta. Mä otan esimerkkejä siitä, ihan tämmöisiä konkreettisia asioita ja siitä, mitä tuleman pitää. Ensinnäkin tietysti, kun puhutaan niin kuin kaupasta, niin täytyy puhua 2 osa-alueesta. Meillä on kauppa, joka keskittyy ja siirtyy pikkuhiljaa myös ruuassa verkkoon voimakkaammin tällä hetkellä, kun käydään myymälöissä. Ja sitten verkkojärjestelmät, eli ne leekot, millä verkkokauppaa tällä hetkellä tehdään, niin nehän on vasta ensimmäisen sukupolven järjestelmiä. Ne on aika kömpelöitä, vaikka Timo hyvin toi esille näitä niin kuin mahdollisuuksia, niin kuitenkin vielä me puhutaan siitä usein, että me näppäillään ja sitten me niin kuin mennään eteenpäin, niin eihän tämä ole ihmisille edes luontainen tapa kommunikoida, ei kenellekään ihmiselle. Eli tavallaan nyt kun me tullaan niin kuin seuraavaan, mä puhun hetken päästä sitten seuraavasta vaiheesta. Nyt tietysti taas Marko kysyi multa melkein koko maailman, että mun täytyy vähän rajata näitä vastauksia. Että ensimmäinen tilanne on tietysti se, että kun mennään niin kuin verkkokauppaan, niin verkkokauppahan on tehnyt yhden asian,
joka erityisen paljon liittyy tähän asiaan, niin on kasvattanut kotiinkuljetusta. Ja tämänkin voisi kuljetella, että tämä on, niin tämähän on monelle ihmiselle välttämättömyys, ja se on hyvä asia. No, mulle tuli tässä, sitten on vähän muutama vuosi aikaa kysymys siitä, että erityisesti se ero, mikä tulee tuolla vähän niin kuin maaseudulla, niin sinne tuli niin mittaus, että joissakin tapauksissa kuski viettää liian paljon aikaa asiakkaan luona. Ja ruvettiin niin kuin seuraamaan, että mistä tämä johtuu, että kuski viettää liikaa aikaa asiakkaan luona, että niin kuin kellot ei toimi. Ja sitten niin kaveri kertoo, että kysymys on ihmisiä, jotka tarvitsevat apua, että hän laittaa ne niin kuin tavarat jääkaappiin, eli on niin kuin empaattinen ja toimii vasten ohjeistuksia oikein. Ja sitten ruvettiin taloudellisesti miettimään, kaupallisesti miettimään tätä asiaa, ja sitten mun oli pakko sitten sanoa, että kun mä olin juuri lukenut tutkimuksen, että mikä lisää aitoa lojallisuutta, niin sehän on empatia. Eli tavallaan se, että jos tämä perhe niin kuin käyttää kaikki rahansa meihin sen takia, että meillä on kuski, joka laittaa ne ruuat jääkaappiin, niin onko sillä nyt hitto mitään merkitystä, jos on 2 minuuttia kauemmin siellä enää sen jälkeen. Ja sitten todennäköisesti tämä henkilö vielä kertoo kaikille muille ihmisille, että näin täällä tapahtuu, kun sen sijaan, niin kuin, että lähdetäänkö miettimään sitä, että se kuski ei olekaan kuski, vaan se on asiakaspalvelija. Ja me muutettiin käsitteistö sen jälkeen, ja me myös muutettiin rekrytointiperusteet tämän keissin kautta tuolla SSO:ssa. Me ei lähdetty enää hakemaan kuskeja, vaan me lähdettiin hakemaan asiakaspalvelijoita. Ja se muutti sitä niin kuin rekrytointia, ja meillä on ihan erilaisia ihmisiä siellä kohtaamassa nyt asiakkaita. Ja yhtäkkiä meidän verkkokaupan niin kuin myynti räjähti. Se räjähti niin, että meillä oli vaikea seurata ikkunoita, me ei saatu riittävästi niin kuin kapasiteettia palvelemaan. Ja tässä on niin kuin hyvä asia, kun puhutaan lojaliteetista, niin tällainen aito empaattisuus, niin se lisää sitä lojaliteettia ja se kantaa hyvin pitkälle. Toinen asia on sitten se, että jos mennään niin kuin verkkokaupassa eteenpäin, niin nykyisenä kun vähän raju, mutta ihan viestinnällisesti, kun mennään mihin tahansa isoon kauppaan, niin kyllähän se kaikille on sama. Ja se kauppa kamppailee siitä, että siellä on nyt 25 000 ruokatuotetta ja jatkuvasti polarisaatio syvenee, niin pitäisi tulla lisää tuotteita. Jo ihan pelkästään lähdetään tuotteista. Siellä käy erilaisia ihmisiä, joilla on erilaisia toiveita, vaatimuksia, niin kun olen verkkokaupan tietyllä tavalla niin kuin puhuja, niin verkkokaupan seuraava vaihe on se, että jokaisen kauppa on erilainen. Eli Markulla on oman näköinen kauppa ja minulla on oman näköinen kauppa. Ja se ei yksistään ole sitä valikoimaa eikä hintaa, vaan se on myös niitä asioita, mistä me tänään ollaan puhuttu. Ja ehkä se tuossa, mitä Timo puhuu mun mielestä hyvin tästä niin kuin AIsta ja siitä taustadatasta, mitä käytetään, niin mä näen AIn vielä laajempana ilmiönä. Tämä on yksi osa-alue. Mutta seuraava sukupolven verkkokaupan järjestelmät ruuassa, niin mä konkretisoin sen niin, en mä enää näppäile, vaan mä kerron jollekin, että 3 banaania, mä puhun vaikka autoajassa tai tietokoneella tai puhelimella, koska siellä on 25 000 tuotetta, niin sen järjestelmän pitää tietää, mitä mä haluan, miten mä toimin ja miten mä oon erilainen kuin Markku. Mutta tietysti mikä on kaikkein tärkeintä siinä, jos mä nyt vaikka sanon niin sille järjestelmälle, taikka vaikka mä puhun Markulle tässä nyt siellä, että mä sanon sulle vaikka norsu, niin mikä on mulle tärkeitä? Ihan kaikille ihmisille on tärkeitä. Niin on saada responssi. Että onko Markku ymmärtänyt mua? Onko se järjestelmä ymmärtänyt mua? Ja silloin taas tulee tämä, että riippuen ihmisestä, onko se kuulo vai onko se näkö. Mun tapauksessa henkilökohtaisesti mä tykkäisin hirveästi, että mulla on semmoinen järjestelmä, jolla mä voin kertoa, että mä haluan ensi viikolla laihtua 0,5 kiloa ja seuraavana 10 viikkoina myös. Ja se järjestelmä suunnittelee mulle sen ruuan ja vielä tilaa sen mulle. Ei mun tarvitse tilata sitä, koska mä oon hirveän huono tilaaja, niin kuin ihminen yleensä on. Ja tästä lähdetään siihen, että tämä tulevan sukupolven järjestelmät tulee olemaan hyvin paljon niin kuin, enemmän personoitua, ja ne leekot, millä niillä tehdään, tulee olemaan parempia. Ja yksi syy, minkä takia nyt tehdään tämmöisiä niin sanotusti vähän huonoja järjestelmiä, niin ne on vaan, että leekot on vanhanaikaisia. Me ollaan niin alussa ruoaverkkokaupan historiassa. Mutta jotta ei puhuttaisi pelkästään verkkokaupasta, niin yksi selkeä asia, mitä tuossa Carrefourin esimerkissä on se, että myös niin kuin tavallaan myymälän, niin kuin puhutaan autoista, meillä on tämmöisiä perinteisen voimalähteen bensiini- ja dieselautoista, meillä on sähköautoja, mutta meillä on myös hybridiautoja.
Ihan samalla tavalla tulee kaupassa, että me pystytään mallintamaan se kauppa sinne verkkoon. Ja ihminen, joka pystyy tavallaan olemaan sen myymälässä, niin pystyy tavallaan liikkumaan sen oman apuvälinen kanssa. Eli se on tavallaan reaaliajassa ja se pystyy ohjaamaan siinä, kun mä kävelen kaupassa, jos mä haluan mennä sinne kauppaan, niin se kommunikaatio on luontevaa, koska se mun kauppa on mallinnettu täysin siihen mun apuvälineeseen, mikä se ikinä onkaan. Ja tämä on mun mielestä seuraava tulevaisuus, että mä pystyn niin kuin näkemään sekä digitaalisena ja fyysisesti saman ilmiön, ja se antaa monta mahdollisuutta myös sitten siihen tuotepeliin, koska muistakaa, jos teet on perheessä 4 kappaletta, niin jokainen perhe käyttää keskimäärin, tämmöinen perhe, missä on siis 2 aikuista, tämmöinen perinteinen perhe, 2 lasta, niin käyttää on keskimäärin 150 ENA-koodia vuodessa. Ja siellä on niitä 25 000 kappaletta, mutta se ongelma on, että jokaisella on vähän eri ENA-koodit. Jos mä tämän pystyn rakentamaan siihen mallinnukseen, niin multa säästyy monta metriä ja mä saan informaatiota niistä tuotteista tai niiden mun tuotteiden vaihtoehdoista. Ja missä ne on ja miten ne toimii. Toki, kyllä mä näen, että yksi sellainen asia, mistä on kiva olla tuolla SSO-töissä, niin onhan se ihan selkeä asia, kun ollaan maaseudulla ja ollaan siellä Salen myymälässä. Ja siellä tulee se Niinan mainitsema empaattisuus. Jos siellä joku tarvitsee apua, niin se myymäläpäällikkö sitten lähtee viemään sitä ruokaa, jos joku on vaikka flunssassa tai kipeänä. Se on ihan luonnollista. Ei siihen tarvita hittojakaan mitään teknologiaa, vaan siellä yhteisö toimii. Ja sitä on aina välillä ihana katsoa ja mennä niin kuin leputtamaan hermoja johonkin ihan pieneen kylään, saleyhteisöön. Se kommunikaatiokin on aivan erilaista. Tässä noin niin kuin lyhyesti. Kiitos Veija. Tässä oikeastaan voisi vaikka Timo ottaa. Mä luulen, että Timolle ehkä syntyi myös ajatuksia tuosta Veijon puheenvuorosta kanssa liittyen sitten tuohon, koska ja varmaan Niinallakin ja tietysti Jarillakin, mutta tuossa, että tietyllä tavallahan sitten kun huomioidaan saavutettavuutta, niin se on sellaista myöskin enemmän future proof teknologiaa, mikä mahdollistaa esimerkiksi nyt sitten vaikka sitten puhekäyttöliittymät, koska ne toimii vähän samoin rajapinnoilla kuin esimerkiksi nyt sitten vaikka sokea ruudunluku. Ja tietyllä tavalla saavutettavuushan on sitten tällaista empatiaa sitä kautta, että sitä, kun sä mainitsit tuosta, että ehkä siellä maalla siellä salessa ollaan enemmän empaattisia, niin varmaan myöskin sitten sellainen digitaalinen verkkokauppa, mikä on saavutettava, niin on myöskin enemmän sitten huomioi sitä asiakasta, mutta Timo. Joo, mun mielestä tässä hauskasti kaikki puheenvuorot oikeastaan linkittyy toisiinsa, ja mä ajattelen tästä koko saavutettavuusasiasta sillä lailla, että se on oikeastaan se pohjimmiltaan, mistä on kyse, on siitä, että huomioidaan niitä ihmisiä ja tehdään asioita paremmin. Ja sitten kun on löydetty niitä parannettavia asioita, niin sitten jos vertaa sitä aikaisempaa ja sitä, minkälainen parannus on tehty, niin tuskin se kenenkään mielestä on sellainen asia, mitä ei olisi kannattanut tehdä, vaan yleensä se aina parantaa palvelua. Ja sitten jos löydetään sellaisia asioita, mitkä on yksittäisille ihmisille tärkeitä ja niitä viedään käytäntöön, niin sitten todennäköisesti se parantaa sitä palvelua ihan kaikille. Ja se oikeastaan liittyy sekä tähän vaikka yksittäisen myymälän esteettömyyteen, sellaisiin ratkaisuihin, mitä siellä tehdään, ja sitten digipalveluihin samalla lailla, että vaikka tarpeet on yksilöllisiä, niin silti kun niitä yleistetään ja viedään sinne kaikille tarjolle, niin sitten tulee kyllä sellaisia tilanteita muillakin, että siitä on varmasti hyötyä. Ihan vaikka jos lähtee tästä liikkumisesta ja siitä, että miten vaikka myymälään pääsee tai miten ravintolaan pääsee tai muualle, niin se, että sinne pääsee pyörätuolilla, niin se auttaa myös sitä, että sinne pääsee vaikka matkalaukun kanssa tai voi työntää ostoskärryt sinne parkkipaikalle tai mitä tahansa muuta lastenvaunujen kanssa pääsee ja perässä vedettävän ostoskärryn kanssa pääsee ja niin poispäin. Ja samalla lailla oikeastaan muutkin asiat on sellaisia, että ne ihan varmasti hyödyttää laajemmin kaikkia muitakin ihmisiä. Ja oikeastaan kaikki liittyy sitten siihen palvelun laatuun ja siihen asiakaspalvelun laatuun. Kuinka hyvin pystytään palvelemaan yksittäisiä asiakkaita vastaamaan heidän tarpeisiin. Ja sitten toisaalta, että kun tulee uusia asiakkaita, niin miten tämä kaikki sopii sitten kaikille muillekin.
Hyvä. Olisiko Niinalla tuohon, tässä nyt meidän ei välttämättä tarvitse niin, kun oli ajatus, että ekaksi puhutellaan siitä purppurapunnasta ja sitten karpeamista, että se menee iloisesti kaikki sekaisin, ja mikä on tosi hyvä, kuten Timo tuossa mainitsi, niin ole hyvä Niina, heräskö minkälaisia ajatuksia tuosta? No ensinnäkin Veijo, tosi hieno esimerkki, minkä kerroit tuosta, että nimenomaan, että se palvelun laatu on tärkeämpää kuin sit se, että jos siellä menee pari minuuttia kauemmin, että siitähän on ihan tehty tutkimuksiakin, että on tutkittu eri puhelinpalvelutiimejä, että toisella on ollut tavoitteena se, että mahdollisimman nopeasti puhelut, jotta saadaan sitä tehokkuutta, mahdollisimman nopeasti puhelut hoidetaan, ja toinen on saanut sitten enemmän vapaata kättä niin kuin aikaa antaa sille asiakkaalle ja kuunnella, ja tutkimusten mukaan tällä ryhmällä, joka sai antaa sitä aikaa asiakkaalle, niin siellä oli suurempi asiakastyytyväisyys ja suurempi asiakas, että saatiin pidettyä asiakkaat. Eli se on hyvin tärkeä asia, niin kuin sanoit, että ei aina kannata mitata sitä tehokkuutta niiden perinteisten mittareiden mukaan, vaan miettiä vähän sitten sitä muutakin puolta siitä, että kiitos tästä esimerkistä, että oli kiva kuulla. Ja ehkä tuohon Markun esitykseen oli kyllä tosi kiinnostava esitys, ja mietin sitä, että miten yhdistää se saavutettavuus ja esteettömyys, niin ainakin itse ajattelen sillä, että se on niin kuin ajattelutapa. Se on niin kuin, molemmat on sama, ja se on sellainen ajattelutapa, ja ehkä sitä parhaiten voisi yhdistää lähtemällä siitä, että yritykseen luota semmoinen saavutettavuuden kulttuuri, mikä sisältäisi sen saavutettavuuden ja esteettömyyden, ja että sen perusteella niin kuin pyrittäisiin eteenpäin ja mietittäisiin kokonaisvaltaisesti kaikkia niitä palveluita, mitä meillä on. Oli ne sitten digitaalisia tai oli ne jossain myyvällä tai fyysisiä palveluita tai muita, niin mietittäisiin mahdollisimman kokonaisvaltaisesti tätä, että tämä olisi ehkä se, miten mä miettisin sitä yhdistämistä, että lähtisi sitä kulttuuripuolesta ja etenisi siitä eteenpäin. Ehdottomasti. Varmaan just siinä Carrefourissahan aika lailla näin on tehty. Kyllä. All right. Jees, mites Ari? Minkälaisia ajatuksia? Mulla olisi ollut itse asiassa Veijolle kysymys, eli palkataanko teillä nykyään sitten jääkaapin täyttäjiä, ne autokuskit? Hyvä, koska se oli hieno. Saanko vastata heti tuohon sun kysymykseen, koska se on mun lempiaiheeni, eli ei, koska tämä oli vain yksi esimerkki, mutta se, että mä lähden tuosta niinku käyttämään näitä termejä, me haetaan sellaisia ihmisiä, jotka ovat empaattisia, jos mä vähän nyt käytän niinku mainospuheen, mutta se lähtökohta on siitä, että jos me ajatellaan niinku ihan rekrytointitilannetta ja me haetaan kuljettajaa, niin mehän saadaan logistiikan kautta tulleita henkilöitä, jotka voi olla vähän yrmyköitäkin, jos nyt ollaan ihan rehellisiä. Sitten kun me lähdetään hakemaan asiakaspalveluun henkilöön, niin ensimmäinen vastaus, että eihän mä osaa ajaa autoa. Mä sanon, sen voi kyllä oppia hirveän paljon paremmin kuin sen asiakaspalvelutehtävä. Että se ei ole niin vaikeaa. Eli se on yksi esimerkki, mutta siellä asiakkaan luona voi tapahtua ja tapahtuukin aika monenlaisia tehtäviä tai monenlaisia asioita ja se ihminen, joka pystyy ja kykenee, niin kuin sanottu, että puhutaan usein tämmöistä niin kuin lompakon arvosta, että jos me onnistutaan siinä lojaliteetissa, että asiakas keskittää meille ostoksensa ja ruvetaan etsimään niitä syitä, miksi näin on, niin okei, vihreä kortti ja siitä saatava bonus on yksi hyvä syy, mutta valtavan paljon enemmän koko ajan tulee sitä, että se tulee sen palvelukokemuksen kautta se uskollisuus. Eli tehdään jotakin erilaista ja tehdään jotain yksilöllistä. Ja sen takia se sun kysymys on hyvä, että se on niin kuin esimerkki, se on raflaava esimerkki, mutta se toimii yllättävän monessa asiassa. Meillä on paljon asiakkaita, vanhempia ihmisiä, jotka arvostaa sitä, että jos ei sitä aina jääkaappiin viedä, niin viedään edes sinne pöydälle jääkaapin viereen, kun sen sijaan jätetään se oven ulkopuolelle ja se laatikko saattaa painaa sen 15 kiloa tai enemmän. Niin siinä on ihan matematiikkaa jo tuolle selkärangalle. Sen verran mitä, että jos teillä hyvät kuulijat, niin jos teillä on siis jotain niin kuin fyysisiä liikkeitä, kivijalkaliikkeitä tai muuta, niin laittakaa ihmeessä johonkin nettiin, somekanaviin, niin esteettömyyskuvaus niistä teidän liikkeistä. Ja se tarkoittaa sitä, että ei vaan sanota, vaikka sinne olisi esteetön pääsy, niin laittakaa myös, niin kuin kertokaa vähän, minkälainen se ovenleveys on, onko siellä automaattiovet ja kuvia ja muita vähän mittoja, niin meidän tämmöisen perusteella, kun siellä on se esteettömyyskuvaus teidän nettisivuilla tai Facebookissa tai siis sosiaalisessa mediassa, niin sitten siitä pystyy myös semmoinen, jolle se liike ei ole tuttu, niin vähän katsomaan, että hei, mä menenkin tuohon kauppaan, koska siellä näyttää nyt olevan silleen, että mä pääsen mun pyörätuolin rollaattorilla
niin esimerkiksi sitten sinne kauppaan sisälle. Ja vielä se, osittain ei varmaan heitä kaikkea, mutta siihen Markun tuohon ykköskysymykseen, ilman muuta kaupallisuus on tosi tärkeä ja sitten mietitään tätä esteettömyyttä ja saavutettavuutta. Ja mä näkisin, että ne on siis, se esteettömyys ja saavutettavuus on saman kolikon kaksi eri puolta. Toinen on vaan fyysistä ympäristöä ja toinen on sitten siellä, ollaan siellä konepelinnalla, niin kuin AP puhuu. Kyllä. Itse asiassa me oltaisiin kyllä voitu tässä varmaan jatkaa vaikka kuinka, mutta meillä on nyt kiitoksia tosi hyvästä kumpuilevasta ja kiinnostavasta keskustelusta, mutta meillä on nyt aika tällä erää täynnä. Kiitoksia myöskin kaikille, ketkä oli kuulolla. Ja me varmaan tässä lähipäivinä saadaan aikaiseksi näistä tallenteet sitten tarjolle myöskin sellaisille, ketkä olisi halunnut olla mukana, mutta ei välttämättä nyt sitten enää päässytkään. Mutta hei, kiitoksia erityisesti tietenkin keskustelijoille ja alustajille ja myös lämmin kiitos kaikille mukana olleille ja oikein mukavaa ja toivottavasti lämpenevämpää alkukesää. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Yes. Moikka.